Jani Lakanen tässä, hei. Kiitos tosi paljon tästä kunniaosoituksesta, että on saanut vuoden Keski-Suomen urheilijapalkinnon. Ja tosi hienoa, että suunnistus on huomioitu näin ja tänä vuonna tai viime vuonna oli mahtava menestys suunnistuksella muutenkin ja hienosti koko Suomen urheilukaalassakin se huomioitiin. Ja tällä hetkellä tosiaan valitettavasti en päässyt paikalle muuten kuin näin videon välityksellä, että on Euroopassa tuolla IKUn väreissä juoksemassa, myös velipoika on siellä, niin tämmöistä Euroopan maastomestaruuskisaa seurajoukkueiden välisiä ja kovat mittelöt siellä käynnissä sitten. Oikeastaan tässä vielä haluaisin niin kiittää kaikkia, jotka on vaikuttanut tähän, että sain tämän kunniamaininnan. Eli tärkeimpänä voisi sanoa, että vaimo ja läheinen perhe, jossa isän ja äidinkin rooli on ollut merkittävä, velipoika Vaajakosken Terän kautta myös ja koko porukka siellä, niin on ollut hienosti tukena ja yhdessä tehty tätä juttua. Ja henkilökohtaisesti vielä kiitos niin kahdelle henkilölle. Toinen on Pekka Pulkkinen Lappeenrannasta, joka on vastannut mun lihashuollosta ja siitä, että kaikkien vammojen jälkeen on niin kuin pystynyt vielä huipputasolle palaamaan. Ja Veijo Monoselle myös iso kiitos siitä, että hän 2011 kesällä niin auttoi mua tekemään tämän lopullisen päätöksen ja lupasi auttaa pienen budjetin rakentamisessa, eli ryhtyä manageriksi. Ja niiltä jäljiltä sitten niin on tosiaan tähän päästy ja aika niin kuin tunteikas hetki tämäkin. Ja voi vaan sanoa, että pitäkää hieno ilta ja nauttikaa Keski-Suomen urheilukaalasta. Kiitos.